No niin, taas ollaan lähdössä keikalle tonne Moniankun suuntaan, Tansanian suuntaan ja tässä autot odottaa ja ei muuta kuin sisään hypätään mutta yhtä asiaa mä ihmettelen. Metsä kuinka syvälle puskaan tahansa, niin kokista löytyy. No niin, täällä sitä nyt ollaan sitten maaseudulla nääs päivää ja tää on mun mielestä todellista Afrikkaa. Karu paikka. Oho, niin kuin näkyy. Ei tää nyt mikään paha. Täällähän sitä voi elää ihan niinku siellä Suomessa. Olosuhteet ja kulttuuri nyt on ihan täysin erilaisia, mutta täällä on rento meininki. Hallelujah, hallelujah, we are going to see the King. Se, että Raamatussa sanotaan, että sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Niin kyllä se on totta. Se on totta täällä Afrikassa ihan samalla lailla kuin totta siellä Suomessa. Evankeliumin sanoma, tämä hieno sanoma on tarkoitettu kaikille kansoille. Oli sitten täällä tai oli sitten Suomessa, niin se, että meillä on se Jumala, yksi ja sama Jumala, joka vaikuttaa täällä ja joka on valmistanut meille pelastuksen. We are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very No tietysti se on yksi osa tuota lähetystyötä yhtä lailla kuin se on yksi osa, tai se tulisi olla ainakin yksi osa kristityn elämää. Koska kyllä nämä kulkee niin kuin käsi kädessä, että myöskin sydän on mukana siinä, mitä suu puhuu. No more crying there. We are going to see the King. Tämä työ, jota me tehdään Roadin kanssa, niin tämähän on julistus sanan eteenpäin viemistä musiikin keinoin. Ja mä luulen, että se on mielettömän hyvä keino viedä sanaa eteenpäin. Täällä on myös hyvin luonnollista puhua Jumalasta, koska tää on ihan jokapäiväiseen elämään kuuluu tämä Jumala ja uskon asia. Mä oon huomannut, että täällä tosi paljon seurakunnissa ja kirkoissa on kuultu. Lauletaan paljon yhteislauluja, musiikkia käytetään tosi paljon. Mutta silti ehkä on vähän niin kuin vieraampi asia tällainen, että voidaan esimerkiksi kuoron kanssa lähteä kiertämään eri puolille, eri seurakuntiin ja sillä tavalla viedä evankeliumia eteenpäin. Ja tätä mä luulen, että me toivotaan, että vähän tarttuisi vaatteisiin, että
että voidaan tehdä tätä julistustyötä tällä tavalla.